on ollut vähän sairaana, joten en tiedä, että miten loistava tästä videosta tulee, mutta sain jonkinnäköisen ajatuksen kuunneltuani Big Soulia, joka käsitteli Jordan Petersonia. Se nyt varsinaisesti ei ole mitään super mega uutta, mutta ehkä tämä kompositio on kuitenkin semmoinen, että se on jossain määrin tarpeellinen sanoittaa, koska juuri sitä ei ole tavallaan tehty. Kun nimittäin Big Soul nostaa esiin tämän Jordan Petersonin suhtautumisen älykkyyteen, niin siinä nousee hirveän mielenkiintoisia asioita, koska nyt me kuullaan tavallaan samassa paikassa niitä lausuntoja, mitä Jordan Peterson on sanonut näistä ihmisistä, joiden älykkyysosamäärä on niin pieni, että ei ole niin kuin työhön heistä. Ja tähän alkaa tavallaan siitä, että jos me nyt otetaan se luettelo, mitä Jordan Peterson on joskus sanonut, että mihin korkeasti älykkäät ihmiset ja keskikorkeasti älykkäät ihmiset ja muuten pystyy, niin hän on vetänyt sitten semmoisen rajan, että jos sinun älykkyysosamääräsi on alle 80, niin eipä sinulla juuri mitään tee siinä vaiheessa. Ja Jordan Peterson on sanottanut tätä sillä lailla, että noin 10% ihmiskunnasta on niin tyhmiä, että niistä ei ole oikeasti työhön ja hyödyttämään mitään. Ja hän puhuu tästä monessa yhteydessä, eli esimerkiksi, että armeija on tullut tulokseen, että liian pieni älykkyysosamäärä tarkoittaa, että ei ole kykeneväinen. Tämä on hirvittävän mielenkiintoinen, koska Jordan Peterson nostaa esiin tämän ongelman ja hän sanoo, että tämä ongelma on sellainen, että sekä konservatiivit että liberaalit eivät ymmärrä tätä. Ja tämä tilanne on vähän hämärä, koska kun hän näyttää, että mitä konservatiivit ajattelee ja mitä liberaalit ajattelee, niin hän sanoo, että konservatiivit ajattelee, että ahkeruudella pärjätään, eli jokainen ihminen voidaan vaan laittaa. Ja hän on ahkera, niin sitten hän menestyy. Ja Jordan Peterson sanoo, että eipäs nyt näinkään, että nämä tyhmät ihmiset. Ja sitten liberaaleista hän näkee sen, että liberaalit näkee, että kun sinä vaan opiskelette riittävästi, niin sitten sinä olet tarpeeksi taitava ja sinusta voi tulla mitä tahansa ja näin. Ja sitten Jordan Petersonin pointti just se, että mutta matala älykkyysosamäärä, mutta matala älykkyysosamäärä. Jos me ruvetaan katsomaan, että jos konservatiivit ja liberaalit tässä on jotain, niin ne on hyvin samanlaisia. Jordan Peterson tarkoituksella antaa tämmöisen tietyn näköisen menestysreseptin, ja ne molemmat on hirveän samanlaisia. Ja sitten hän nostaa esiin, että nyt tässä on joku tämmöinen ongelma, mihin on syytä puuttua. Ja tässä se mielenkiintoisin pointti ei nyt ole se, että onko nämä Jordan Petersonin älykkyysjutut totta vai ei. Niissä on yleisesti ottaen isoja ongelmia, esimerkiksi armeija ei käytä älykkyysmittausta siinä mielessä, mitä hän on sitä kuvannut. Ja muutenkin tämä on vähän semmoinen, että aika monessa maassa on toistuvasti semmoinen tilanne, että työttömyysprosentti on alle 10%, jolloin meidän täytyy kysyä, että jos ei ole olemassa mitään työtä noin 10% ihmisiä, niin tässä niin kuin keinotekoisesti luodaan tämmöistä ei-hedelmällistä väkisin työllistämistä. Ja tämähän rupeaa haisemaan siltä, että se on niin kuin joku kusettaa työpaikkoja. Niin kuin niin, että liian moni ihminen on töissä. Ja tämä on tämmöinen, kun sä rupeat miettimään tätä, niin se rupeaa tuntua tosi omituiselta. Erityisesti kun Jordan Peterson koja sanoo, tämä on tärkeä ongelma. Ja sitten hän toisaalta samaisesti koko ajan, hänellä ei ole ratkaisua tähän ongelmaan, mutta sitten hän haukkuu kaikkia muita ratkaisuja, mitä tähän on annettu. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska jos me nyt ruvetaan ottamaan tämä hänen kuvansa siitä, että mitä konservatiivit ja mitä liberaalit ajattelee, niin niissähän on se semmoinen, että kun ihminen tekee jotain, niin sitten hän pystyy nousemaan siitä menestykseen jotenkin. Mutta Jordan Peterson sanoo, että ei. Ja tällöin meillä tulee vastaan se kysymys, että hei, siis on olemassa ihmisiä, joita ei voida vaan tomertaa töihin. Että niitä ei vaan voida saada niin, että no niin, jäsennä sinun elämäsi ja elä viisaasti ja siivoa huoneesi. Joku hetkinen. Ja tämä tavallaan on se pointti, mihin tämä kaikki lähtee kulminoitumaan.
Jordan Petersonin asiakkaan ovat tyytymättömät nuoret miehet, jotka ovat pettyneitä elämäänsä. Monet niistä on luusereita. Jordan Petersonin koko oppi on sitä, että hän on self-help-guru, joka on auttanut ihmisiä pääsemään irti näistä niiden ahdistuksista. Jolloin Jordan Petersonin koko tämä virallinen ura, ota henkilökohtainen vastuu ja tee, mikä on siis äärimmäisen konservatiivinen, just sellaisella tavalla, mitä hän tässä haukkuu, mutta entäs ne tyhmät, mutta sitten hän vetoo luusereihin. Ja tämä on äärimmäisen kuvaavaa, koska kun Jordan Peterson puhuu luusereille, niin hänen yleisönsä ajattelee, että he ei ole niitä oikeita luusereita, vaan he on ne väärin ymmärretyt nerot, joita vaan tallataan ja väärin kohdellaan ja näin. Ja tämä tavallaan herättää sieltä taustalta sen semmoisen perusnormaalin konservatiivisen maun. Sillä jos nyt ruvetaan miettimään ajatusta tuosta älykkyysosamäärästä ja siihen liittyvästä hierarkiasta, niin Jordan Peterson asettautuu hyvin täsmälleen tämmöiseen hyvin standardinomaiseen paradoksiin, mikä kattaa läpeensä konservatiivismi. Eli älykkyydellä on väliä ja tosi monet asiat, kuten kyvykkyydet, ovat perinnöllisiä ja muuta. Tykätään puhua jopa siitä, että eri roduilla on eri älykkyysosamäärät ja muut. Ja kysymys ei ole siitä, että onko näin vai eikö näin ole. Tämä on asia, jota nämä ihmiset pitävät äärimmäisen tärkeänä ja ne haluaa jäsentää yhteiskuntaa sen pohjalta. Samanaikaisesti kuka tahansa pystyy menestymään, kun vain yrittää tarpeeksi. Ja tästä päästään siihen, että hetkinen, jos on olemassa sanotaan 10% ihmistä, jotka ei pysty menemään töihin, ne eivät pysty järkevästi jäsentämään raha-asioitaan ja muuta, koska ne on niin vajavaisia. Että ne ei vaan niinku pysty menemään tuottavaan työhön. Niin, eikö tämä tarkoita sitä, että Jordan Peterson tukisi esimerkiksi sitä, että ylhäältä tulee joku semmoinen materiaali, joka sitten esimerkiksi rahoittaa näiden kyvyttömien ihmisten elämää sen takia, että ne ei kuole, koska ne eivät pysty pitämään huolta itsestään by definition, jos Jordan Petersonin puheet näistä älykkyysosamääristä pitää paikkansa. Mutta ei. Niin kuin Big Joel näytti, Jordan Peterson erittäin monessa yhteydessä on tykännyt moittia sitä, että hei, handouts. Et ei ne köyhät, ei niille voi antaa vaan rahaa, koska se raha on ongelma ja sitten se rupeaa puhumaan siitä osasta niitä tyhmiä, jotka on paitsi tyhmiä, niin myöskin alkoholisteja. Ja että miten ne ja ne ihmiset, ne käyttää kaikki niiden rahat siihen päihteisiin, että jos niille antaa sen kuukausittaisen tuen, niin se on pahinta, mitä niille voi tehdä, koska sitten ne menee ostamaan alkoholia ja muuta vastaavaa. Ja tässä tavallaan pointtina on se, että joo, narkomaaneja ja alkoholisteja on, mutta onko kaikki tyhmät ihmiset alkoholisteja ja narkomaaneja ja vaistavasti onko kaikki narkomaanit ja alkoholistit tyhmiä ihmisiä? Me rupeaa näkymään tämmöinen asioiden pallottaminen semmoisella tavalla, josta paistaa hyvin selkeästi läpi se, että Jordan Peterson ei tykkää siitä, että dominanssihierarkiasta väkisin ja keinotekoisesti, hänen sanansa ei mun, valetaan alas rahaa sinne alaportaille. Se pitää tätä huonona ratkaisuna, että sä et voi laittaa sieltä ylhäältä sinne alas sitä rahaa, mutta sitten samanaikaisesti by definition se alapuoli ei pysty pitämään huolta itsestä. Eikö se vähän niin kuin kerro siitä, että minkä takia Jordan Peterson ei halua ratkaista tätä ongelmaa, ja aina kun se nostaa tämän esiin, tämä on kova ongelma, ja ihmiset eivät vaan tarpeeksi kovasti mieti sitä, että there is cold hard facts. Ja sitten tavallaan me ruvetaan miettimään, mitä se cold hard tässä tilanteessa on, niin kysymys on, että onko se jotain enemmän? Onko se jotain pahan tahtosta, koska jos sitä 10% ei voi auttaa, koska ne ei kykene pitämään huolta itsestään ja sitä ei saa sitä ilmaista handout-rahaa laittaa sieltä ylhäältä alas, niin pitääkö niitä antaa kuolla? Pitääkö ne tuhota erikseen? Pitääkö ne lukita johonkin hoitolaitokseen, missä niitä kohdellaan sillä lailla, että ne on niin kuin sairaita hulluja ja ne jossain neljän seinän sisällä ja sitten katsotaan, että miten ne käyttäytyy? Tämä on tavallaan se, että jos nämä tämmöiset sanotaan konservatiiviset ja liberaalit ja rahaa jakavat tämmöiset sanotaan vasemmistolaiset ratkaisut otetaan pois, niin näähän on ne, mitä jää jäljelle. Ja tämä on vähän semmoinen, että Jordan Peterson sanoi, että tästä ongelmasta ei puhuta riittävästi, mutta sitten kun me katsotaan kaikki niitä ratkaisuja, mitä muut on sanonut, niin Jordan Peterson sanoi, väärin, this is very hard problem. Ja tässä tulee vähän semmoinen, että onko Jordan Petersonilla niin kuin oikeasti jotain
tosi pahantahtoista täällä takana. Herää vähän semmoinen kysymys just sen takia, että hän ei määrittele tätä tarpeeksi voimakkaasti tai hyvin tätä ratkaisupuolta. Hän näkee, että tämä on tärkeä asia nostaa keskustelua. Niin sitten tavallaan, sit, kun jotkut esittää ratkaisuja, niin hänen tapansa on vaan se, että hysh. Että ei sitä rahaa voi vuotaa sieltä dominanssihierarkian yläpuolelta alapuolelle. Että siellä ylhäällä ne, niiden täytyy vaan olla cool. Ja ainut moite, mitä Jordan Peterson antaa itse asiassa yläportaalle, on se, että älä ole loinen. Ja sitten siinä yhteydessä, kun Jordan Peterson puhuu, mitä tarkoittaa olla siellä ylhäällä ja loinen, niin se puhuu päihteiden käytöstä. Eli kun sinä olet sitä 1%, niin sitten sinun täytyy olla suhteellisena raitis ja sun pitää olla niinku tämmöinen perinteinen kulissi. Että sä näytät siistiltä ja hyväksyttävältä. Että on niinku, tälle tasolle yltää hänen tämmöinen, sanotaanko, yhteiskunnallinen kritiikkinsä, jossa kohteena on siellä dominanssihierarkian ylhäälläkin luvat eliittikaverit. Eli käyttäytykää soveliaasti. Ja tämä niinku näyttää tavallaan sen, että Jordan Peterson elää tämmöisessä tietyn näköisessä estetiikassa, missä se alkoholi ja huumeiden käyttö kuuluu sille alaluokalle. Ja sitten tavallaan se alaluokka, mitä sille on? Se on erittäin hyvä kysymys, koska kun Jordan Petersonille tavallaan kuvataan tätä tilannetta, niin mulle heräsi semmoinen puolikuumeinen ajatus. Niin se tuli siitä, että ei, Jordan Peterson ei ole pahantahtoinen ihminen. Hän ei ole missään vaiheessa vaikuttanut silleen suoraan julmalta siinä mielessä, että hän aktiivisesti haluaisi ajaa semmoista yhteiskuntaa, missä me köyhät ja heikot tuhotaan. Mä en usko siihen. Mä en pidä hänestä niin kuin monella tavalla ihmisenä ja hänen politiikastaan vielä vähemmän, mutta hänestä ei niin kuin paista semmoinen julmuus. Että jos olisi joku Tucker Carlson, niin ehkä sitten. Mutta se on Jordan Peterson, se on ihan niin kuin omaa luokkansa. Ja mä en niin kuin näe häntä sellaisena julmana ihmisenä. Mutta hän on tavallaan luonut tämän systeemin siihen, että kun hän on puhunut tässä Prager-U-videossa, mitä toi Vic Zolkin lainasi, niin hän siinä nosti esiin sen ajatuksen siitä, että älkää muittiko siellä ylhäällä eliitissä olevaa porukkaa ja niitä, jotka niin kuin pärjää ja tekee asioita oikein ja hyvin, koska ne ei ole se ongelma. You are the problem. Eli tässä tavallaan näkyy se, että siis Jordan Petersonilla ei ole ratkaisuja. Hänellä on kuka on syyllinen. Tämä on tällaista syyllisyyden osoittamista, ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska tämä johtaa tavallaan just siihen, että jos esimerkiksi kritisoidaan, sanotaanko, rakenteita ja sitä, miten nämä menestyneet superihmiset jollain tällaisella epäreilulla privilegiolla vallitsee ja hallitsee, niin silloinhan niitä tietysti osoitetaan sormella ja syytetään, että Jordan Peterson paheksuu tätä tosi paljon. Ja tässä nousee just se, että hän ei tavallaan halua, että niitä köyhiä tuhotaan, vaan ne ymmärtää paikkansa ja ymmärtävät, että he ovat se ongelma. Ongelma, johon ei ole ratkaisua. Tämä tietysti on semmoinen hyvin mulle kuvottava ja vastenmielinen ajatus, koska mulla on se, että by definition ongelmat on semmoisia, että niihin on ratkaisu. Kaikkiin ongelmiin on olemassa ratkaisu. Jos siihen ei ole olemassa ratkaisua, se ei ole ongelma, vaan se on olotila. Ja ehkä tämäkin ajattelu palauttaa jossain määrin tähän tällaisen Jordan Petersonilaiseen kehään jonkinnäköisellä twistillä, mutta ehkä vähemmän suoraan ja vähemmän silleen alleviivatusti. Jordan Peterson haluaa vaan, ei, te köyhät ja liian tyhmät ihmiset olette se ongelma. Ja sitten tavallaan älkää vaatiko meitä viisaita ihmisiä ratkaisemaan sitä ongelmaa. Koska jokainen pelaa oman pelinsä omalle itselle. Ja tämä on se hänen hyperindividualisminsa. Nice. Erittäin nice. Ja tämä tietysti on semmoinen, että tämä avaa mun mielestä jotain siitä, että mistä Jordan Petersonin ajattelussa syvimmillään on kysymys. Te olette ongelma. Ja sitten samanaikaisesti hän saarnaa luusereille. Sinä olet elämässäsi pettynyt, sinä et ole riittävästi menestynyt. Ota itseäsi niskasta kiinni ja tee niitä liberaaleja asioita, että opiskelet ja tee niitä konservatiivisia ajatuksia, että yrität ja olet ahkera. Jota hän haukkuu muissa yhteyksissä. Ja tämä on tämmöinen hyvin mielenkiintoinen asia. Ja tämä ei ole mikään uusi asia siinä mielessä, että mä näen, että tässä niin kuin tämä
maskuliinisuuden kriisi paistaa läpi just siinä, että jos nyt mietitään sitä tosiaan, mistä se Pixogli sen videonsa ihan aloitti, niin Jordan Peterson puhuu siitä, että kun Sports Illustratedin kannessa on ylipainoinen nainen, niin Jordan Peterson sanoo, että tuo ei ole kaunista ja mikään tämmöinen suvaitsevaisuuteen pakottava autoritarismi ei saa muutettua sitä asiaa, mikä on silleen, kukaan ei sano, että sun pitää sitä kauniina. Kukaan ei ensinnäkään sano, että Sports Illustrated-lehden täytyisi olla semmoinen niin kuin R-materiaalia jollekin, sanotaan konservatiivikristillisille, psykologin plantuille ja näin edespäin. Ja sitten samanaikaisesti me ruvetaan puhumaan, että on vain miehiä ja naisia ja seksuaalisuus ja normaali perhe-elämä. Niin jos sä oot Amerikoissa ja sä saarnaat amerikkalaisille, sä saarnaat amerikkalaisille naisille ja miehille, sun lienee ymmärtää se, että erittäin suuri osa amerikkalaisista on ylipainoisia. Samoin kuin monessa muuallakin. Läskit ihmiset menevät naimisiin toisten läskien ihmisten kanssa. Ne saa aikaan niitä hyviä, konservatiivisia perheitä, jotka tuottaa lapsia. Ja let's face it, kun joku tämmönen läskikonservatiivi mies menee läsken konservatiivin naisen kanssa, naimisia saavat läskejä konservatiivisia lapsia, niin ne tykkää siitä niiden perhe-elämästä, ne tykkää siitä niiden seksistä. Itse asiassa ne läskit konservatiivimiehet himoitsee niitä läskejä konservatiivinaisiaan ja toisinpäin. Ja tässä ei ole mitään ongelmaa, päinvastoin. Tämä on hyvä asia. Ja tämä on olemassa lihavia naisia, jotka saattavat olla mukana niin kuin normaalissa heteroseksuaalisessa perhe-elämässä jne. On niitä asioita, mitä mä haluaisin nostaa esiin. Just sen, että jos lehden kannessa on lihava nainen bikinissä ja sitä pidetään jonain tällaisena totalitariana, niin siis mikä sit ei oo? Mitä Jordan Peterson niinku haluaa? Etenkin kun silloin oli se yksi vaihe, missä se griftasi siihen anti-fat-movementtia ja moitti, että porno on vaarallisin asia ikinä. Et mitä se Jordan Peterson niinku haluaa? Et jos sä laitat rumman naisen, joka hänen mielestään siis ei ole määritelmällisesti kaunis eikä koskaan voi ollakaan kaunis. Uskotaan Jordan Petersonin for the sake of the argument, ei muuten. Mun mielestähän se on ihan kivan näköinen nainen ja jokainen, joka ei himoitse sitä, niin onko se joku homo? Ei millään pahalla. Mä luonnollisesti on Pride-oikeuksien kannattaja, mutta niin kuin think about it. Ja tämä kokonaisuus on ongelma, koska me selkeästi ruvetaan näkemään, että tässä maskuliinisuuteen ja feminiinisyyteen lisätään tämmöisiä ekstra askeleita, joita ei ollenkaan ole havaittavissa esimerkiksi trans-argumenteissa, kun sinulla on se X ja Y-kromosomi ja sinä näytät tietyltä ja sitten sinä biologisesti olet jotain ja tämä on sitten se sinun sukupuoli ja seksuaalisuus ja seksielämä ja kaikki muu. Ja sinä voit olla erilainen ja olla silti. No niin, kunnes sitten yhtäkkiä meillä on semmoinen tilanne, missä epäseksikäs nainen lehden kannessa on totalitarismia ja sitten porno on samanaikaisesti ongelma. Ja tämä sinänsä nyt tietysti ei ole mitään uutta, koska meidän yhteiskunta on muuttumassa ja siihen on liittynyt tavallaan se koko perhesuhteiden muuttuminen hyvin dramaattisesti. Ja tämä on vähän samanlainen, mikä oli silloin, kun Muscular Christianity oli ja oli sitten tämmöistä, sanotaanko, ydinperheistymistä, mikä tuli siis siitä, että kun aikaisemmin oli asuttu vähän niin kuin kyläyhteisöissä maaseudulla, mentiin kaupunkiin tehtaaseen, sulla oli se sun pieni talo, mihin sä muutit, ja sitten se toinen meni tehdastöihin, ja sitten se toinen oli kotona, koska jonkun täytyi hoitaa lapset. Ja tästä syntyi se semmoinen perusydinperhe, joka on siis tosi uusi konsepti. Mutta silloinkin ruvettiin puhumaan näistä asioista. Suomessahan niin kuin 50-luvulla oli puhetta toimistotöistä, jotka ei ollut riittävän miehekkäitä ja näin edespäin. Nämä tämmöiset asiat nämä, niin kuin kulkee. Ja voidaan jopa sanoa näin, että tämmöinen tietyllä tavalla maskuliinisuuden kriisi on semmoinen, että se on näkynyt kautta aikoja. Vuosilla oli vähän aikaa sitten semmoinen video, missä hän puhui siitä, että punapilleröityminen on tullut taas muotiin ja hän näkee sen, että tämä on se ihan sama juttu, että silloin kun oli se taantuma-aika, niin sitten natsit nousi siinä ja siinäkin maskuliinisuus oli isossa roolissa. Et kun yhteiskunta muuttuu ja murtuu, niin siinä vaiheessa tavallaan nousee tämmöinen tietyn näköinen vaade. Ja näissä vaateissa on aina ollut se sama ongelma ja se on se, että miehiltä vaaditaan mahdottomia asioita.
Jordan Peterson tavallaan vaatii mahdottomia asioita siitä, että ensin hän sanoo, että sä et voi menestyä, kun sä oot liian tyhmä, mutta sit siivoo huoneesi ja nostaa itsesi, vaikka se on määritelty mahdottomaksi. Niin tässä on vähän tällainen sama henki, mutta vähemmän ehkä avoimesti kysymysmerkki. Jordan Peterson nyt varsinaisesti ei kauhean avoin tästä asiasta ole, mutta tämä tämmöinen henki, että sun pitää yltää mahdottomuuksiin, on aika voimakas. Ja sehän näkyy just siinä, että jos me mietitään 80-luvun toimintatähtiä, niin nehän oli ultramaskuliinisia. Ja tavallaan se, että asetettiin semmoinen standardi, työskentele tuohon. Ja nythän se on tietysti siitä muuttunut aika dramaattisestikin. Ja sehän näkyy jo ihan toimintatähtiä kattoessa, että siinä on semmoinen tietyn näköinen muutos mahdollisesti ehkä tapahtunut. Ja nämä tämmöiset muutostilanteet kertoo ehkä enemmän siitä, että yhteiskunta on muuttumassa ja ne vanhat systeemit ei toimi kuin mistään muusta. Ja punapilleröityminen mun mielestä on sen Wushin videossa aika hyvin kuvattu, koska Wush näkee, että se johtuu siis siitä, että ne vanhat keinot ei toimi. Eli kun sä käyttäydyt ultramaskuliinisesti, niin sit nykyään sä et enää saakaan sitä puolisoa, että sä inselöidyt ja sit sä oot just tällainen arvokonservatiivi inselöityjä, joka on olevinaan tosi matso ja puhuu tosi semmoisia reteen miehekkäitä juttui, mutta sitten kukaan nainen ei välitä niistä, koska ne pelaa vääränlaista peliä, koska niillä on kerrottu, että se toimii. Et kun sä oot käyttäytynyt tällä lailla, niin sä oot maskuliininen miehekäs. Ja sit sä oot Elliot Rogers hienon auton kanssa. Sulla on rahaa. Sulla on jopa ihan ok ulkonäkö. Let's face it. Siis jostain syystä Elliot Rogersin ulkonäkö ei muisteta kehua, mutta sehän ei ollut mikään rumakaveri. Sen rumuus oli puhtaasti sisäistä. Ja tämä on johtanut tavallaan semmoiseen isoon ongelmaan, ja se pahenee, koska jos me nyt ruvetaan miettimään, että miten miehiä käsitellään tällaisessa, sanotaanko, feministisessä systeemissä, niin sehän on lähinnä sitä toksisuuden siivoamista. Ja kukaan ei oikeastaan missään vaiheessa kerro nuorille miehille, että mitä niiden pitäisi tehdä. Niille kerrotaan koko ajan, mitä niiden ei pitäisi tehdä. Ja se tavallaan on tärkeää, koska se toksinen maskuliinisuus on niin kuin fakta, että sä voit tavallaan olla yliaggressiivinen ja kaikkea muuta tämmöistä. Että sä oot just semmoinen saatanan, sanotaan, biker stereotype. Että sä juot vähän liikaa, sä oot silleen tosi kova karju, sä ajat sillä sun moottoripyörällä ja sit sä vähän tappelet ja matso matso. Niin se on aika toksista. Kun taas sitten ei-toksinen maskuliinisuushan on malli Aragorn. Kaikki sen tietää. Kaikki, jopa semmoiset ihmiset, jotka puhuu toksisesta maskuliinisuudesta, tietää, että Aragorn on hyvä esimerkki maskuliinisuudesta, joka ei ole toksista. Ja tämä tavallaan nostaa just sen, että miehille vähän liian vähän kerrotaan siitä Aragornista, että meillä on vaan älä ole noin toksinen, älä ole noin toksinen. Toki tätä voi täydentää vähän silläkin, että oikeasti jos me ruvetaan miettimään naisia, niin aika monet niistä on tällaisia niin kuin toksisesti feminiinisiä, eli ne käyttää tämmöistä, sanotaanko, naisellisesti, sosiaalisesti hyväksyttävää tapaa olla tosi vittumainen toisille ihmisille, ja sitä kutsutaan vahvaksi naiseudeksi hyvin helposti. He eivät suostu olemaan uhreja. Ja tämä on tavallaan se oikeutus. Ja nämä oikeutukset on vähän hankalia, koska niissä on aina totta toinen puoli. Ja jos sä oot semmoinen mies, joka sanotaan ei ole yhtään toksinen missään olosuhteissa, niin oothan sä aika ressukka. Ja sitten se ongelma on just se, että sulle vaan sanotaan, ole oma itsesi. Ja sitten se nähdään, mihin se riittää, ja sehän ei yleensä ottaa riitä. Ja se on se ongelma, että jos esimerkiksi oot nuori mies ja sä haluat suhteen, niin sulle sanotaan, älä oot vaan oma itsesi, ja sit sä oot kokeillut sitä jo niin kuin ties kuinka pitkään, ja se ei toimi. Sä tiedät, että se ei toimi, ja sä tunnet olos kusetetuksi siitä jo nyt. Ja sit sulle sanotaan, tee lisää sitä samaa. Sit sulle tulee joku punapilleröityjä, joka sanoo, niin tää on biologiaa. Sä kokeilet sitä vähän aikaa vähän edes. Ja sit kun se ei toimi, niin sit sä mustapilleröidyt, lay down and rot, mikä on muuten erittäin luonteva automaattinen seuraus konservatiivisen paradoksin kohdatessa. Jos me esimerkiksi mietitään, mikä on se luonteva johtopäätös, mikä syntyisi, jos sä oot tämmönen älykkyysajatteluun uskovat Jordan Peterson fani, ja sä tajuat, että sä oot tyhmä ja sä et menesty, sä oot siivannut sun huoneen ja sun elämä menee silti kurjaksi. Sä oot siinä vaiheessa inselset. Ja sen takia, vaikka Jordan Peterson yrittää nimenomaan nostaa ihmisiä pois inseleistä, se on siinä mielessä anti-insel, näin niin kuin ideologisesti, niin on ihan hyväksyttävää mun mielestä kutsua sitä insel
tohtoriksi tai jotain muuta vastaavaa, koska let's face it, kun sä uskot ton, on 10% ihmisistä, jotka ei menesty, niin kyllä se on ihan luonteva ajatus, että Jordan Peterson-faneista muutamalla on itse reflektiota, että ne tajuaa, että ne on luusereita. Ne todennäköisesti on sitä 10%. Ja jos sulla on 100 Jordan Peterson-fania, jotka kaikki on luusereita, niin ainakin 1/10 niistä tosiaan on, eli 100-10 olisi näitä tällaisia luusereita. Ja niiden voisi luulla olettaa tajuavansa, että meillä ei ole toivoa ja meillä ei ole oikeutta myöskään pyytää mitään handoutteja, koska me ollaan se ongelma. Ja tämä on se ongelma, jonka mä halusin pois mun kuumeen mädättämästä.